tervetuloa myös minun puolesta tähän Team Finland-päivään. Mä oon Mika Soinen, mä oon Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksen ylijohtaja. Ja mä toimin ELY-keskuksen edustajana, ELY-keskuksen ja Team Finland alueverkostojen edustajana Team Finland-johtoryhmässä. Me ELY-keskukset ollaan valtiohallinnon monialaisia palvelijoita ja toimeenpaneva organisaatio alueellamme. PK-yritysten kasvua ja kansainvälistymistä me tuemme neuvonnan ja rahoituksen keinoin. Ja voisi todeta, että me ollaan se lähikontakti yrityksille, kun lähdetään ottamaan niitä ensimmäisiä askeleita kansainvälistymisessä ja myöskin sitten yritysten kasvun tiellä. ELY-keskusten tehtävänä Team Finland-verkostossa on koordinoida alueellista yhteistyötä. Tässä koordinointitehtävässä me tuodaan yhteen Team Finland-organisaatiot, alueelliset kehittämisyhtiöt, kauppakamarit, yrittäjäjärjestöt, kuntien elinkeinotoimit ja sitten myöskin oppilaitokset. Ja näiden organisaatioiden kanssa ja toimijoiden kanssa me yhdessä pohditaan parhaita ratkaisuja yrityksille kasvun ja kansainvälistymisen kehittämiseksi. Tätä koordinaatiotyötä kussakin maakunnassa hoitaa keskeisenä toimijana Team Finland-koordinaattorit, jotka siis ovat aktiivisesti yhteydessä kaikkiin toimijoihin verkostossa ja yhteistyökumppaneiden kanssa ja ovat myöskin se keskeinen kontaktipinta, kun lähdetään ottamaan yhteyttä Team Finland-toimijoihin. Koronakriisin jälkeinen aika tarjoaa myös uusia mahdollisuuksia kasvussa ja kansainvälisyyttymisessä. Ja noita mahdollisuuksia tänään myöhemmin tässä seminaarissa myös käsitellään. Koronarahoituksen turvin on myös pystytty tekemään suuri määrä kehittämissuunnitelmia, joiden suunnitelmien toimeenpanossa me haluamme ELY-keskuksessa ja Team Finland-verkostossa teitä jatkossa tukea. Olkaa meihin rohkeasti yhteydessä. Meillä on välineitä, joilla me pystymme teitä auttamaan.